Flamme. Sitten menin loppujen lopuksi ulos hakemaan auton luokse.
nyt kännykkää mukaan, se on niin lähellä tuo kauppakeskus ja se on harmi jos sillä puhelimella tapahtuisi jotain ulkona ja jätin sen kotiin varmuuden vuoksi ja autossa mietin, että no onhan mulla pankkikortti aina mukana, jos siellä on pankkiautomaatti, niin otetaan nyt sit selvää, että onko siellä rahaa mennä ruokaa hakemaan. Niin tämmöstäkin ehtisi auto sitten miettiä siinä varovaisesti. No se oli täynnä sitä autoja tietysti, kun on jouluostokset ihmisillä. Mutta siellä sisällä saa rauhassa mennä pankkiautomaatille. Ja oli siellä sitten eläkettäkin, niin sitten laita lompakkoon. Ja hain sen postipaketin ja vein sen autoon. Ja sillä kertaa mitään kolariakaan en törmännyt mihinkään. Ja pääsin sitten tähän ruokakauppaan, niin hakee ruokaa. Ja pääsin kotiin, niin täällä alkoi kiauhua kaikki tää kotona. Et kauhean ristiriita, mitä mä nyt kotona teen sitten ensimmäiseksi. Ja tässä nyt on tuolla puolella, tuolla keittiötä eilen, niin mä purin ostoskassi yksi muovikassi ruokaa, mitä mä söisin eilen perjantaina. Ja siinä nyt tietysti kahviikin sitten sain keittää ja syödä ne voileivät ja hyvä voileipä siitä ruokakaupasta. Ja siinä sitten miettii, niin siinähän kellossa näkyy, että kauan mä tässä keittiössä vietin aikaa sen ruokakaupan lisäksi. Ja mulla oli sitten postipaketti tuolla eteisessä on penkki, missä mä puen kengät ja siis ulkokengät ja näitä talpivaatteita. Niin mulla on tän ruokapöydän pirttiryhmä, tää on pirttiryhmä, mäntypöytä, ruokapöytä, niin tähän kuuluu pirttipenkit, kaksi penkkiä. Eli siis tonne kuuluu pöytä, siis tämä on penkki ja penkki, mutta tässä on niinku työtuoli, konttorituoli, toimistotuoli. Ja mulla on tuolla olohuoneessa se toinen pirttipenkki ja eteisessä tuolla takana, missä puetaan noin talvikengän. Niin mä jätin se pahvipaketin siihen ja tässä keittiössä sit purin ruokaostokset ja mitä nyt sitten jäin syömään ja juomaan kahvia, niin mä vaan seisoin tässä 2-3 tuntia miettimässä, ihan miettimässä. Ja tää oli sitten, tää tuoli, niin tää on selän takana ollut silloin. Et mä en näe tätä, mitä tässä on. Tässä on peili, tossa on peili, uusi peili Prismasta. Pyöreä peili, se on kauppakeskuksesta ja se on Kiinassa tehty, halpa. Ja tässä on tietokone, tässä on sähkövalo, mikrofoni, niin mä en nähnyt tätä ollenkaan. Mä olin keittiössä, join kahvia, se on voileipiä. Sitten mä aloin miettimään, mitä mä teen. Ja tää on kauhea kiahuminen tää asunnus. En mä olin jo lykännyt sitä koko päivä, että koska mä menen hakemaan postipaketin. Ja mä olin siinä maanantaina sängyssä kännykkä pitänyt, että kun mä kamppailen koko päivä, että mitä mä sillä eläkkeellä nyt teen, mitä mä tarvitsen, niin mä en löydä sitä netistä mitenkään, mitä mä tarvitsin, mitä muuta puuttuu. Ja sitten iltapäivällä mä tulin istumaan tuonne tuoliin, missä tietokone on.
tietokoneessa, mikä tässä keittiössä on, MacBook-läppäripöydällä, niin mä etin tästäkin sitä Prisman verkkokauppaa, en muut puuttuu jotain tavaraa, talvivaatteita tai jotain, mitä mulla ei oo ulkona talvivaatteita. En mä tästäkään pystynyt ostamaan sitä, kun ei ole rahaa. Sure.
ensimmäinen, niin se nousi se ensimmäinen kanava. Ja sitten on Henry käytetyn myyjä, joka tarkoittaa, että mä oon myynyt isän yrityksessä muovitynnyreitä, paneelia, vapon paneelia, kellotukkia, kellolautaa, vapon paneelia, punahonkasisustuspuuta, mäntypaneelia, nauloja, pintoksen nauloja, muovikanistereet, kotiviinin käymisämpäreitä, muovisaaveja, kotiviinin saavi 50 litraa. Kaikki on käytetty ja pesty, puhdistettu, elintarvike, kaikki on puhdasta, ruokamuovia. Niin sitä vaan se kanavan nimi on Henry käytetty myyjä, toinen sitten englanniksi on kolmas, joku plastik. Mikä se kolmas kanava siellä YouTubessa on Google, niin se on plastik, joku muovituote, product, plastic product. Niin se on yksi kolmas kanava. Niin mulle ei kaikissa ole niitä. Et mä lasken, niissä kaikissa on 800 tilaajaa. Kun otetaan kaikki kanavat, lasketaan yhteen. Niin ei, et se 1000 tilaajaa, joku saaputus, jossa oli saanut 1000 tilaajaa. Mut mulle ei yhtään kanavaa siis lähelläkään, mutta yhteen laskettu ne tilit, ne Googlen tilit. Niin mä pidin ne erillään, nää tilit. Et niillä kanavilla on sit, että jos joku häviää vahingossa tai joku hakkeri varastaa sen tilin, et se kaikki videot katoo sen netistä, niin en mä tiedä millä tekniikalla mä sain sinne yhden tilin taakse. Et sit olisi 800 tilaajaa. Ja Googlen yksi osoite, vaan sähköpostiosoite, yksi tili siitä, niin mulla olisi 800 tilaajaa, niin mä saisin 1000.